päivää. Tervetuloa kotiin. Ootko ennen käynyt? No, ei mitään hätää, kun vaan koiran puolipuolella, niin me kerrotaan mulle, mitä tarvitsee tehdä ja kertoa, että ei ole mitään kiikaa ei sen puolelta. Jätkiä ei saa ja kehua sitten, kun annetaan lupa. No, kenet oot ottanut mansua? Joo, niitä itse nyt on. Onko se niinku vanhempi vai nuorempi? No mitenkä näet tekeminen? Onko nuoremmalla pyrkiminen? Mitä te toivotte? Minkälaista ympäristöä? Joo, ihan kun kerrotte. Miten tässä meillä on ei oikein. Otan tässä vähän. Katso vaan sen verran löysää, että se askel 2. Sitten on tottunut kaikenlaiseen semmoinen, että ei ollut mitään. Onko se kuullut mitäs muut kovat äänet ja miten se touhua? Se varastaa jotain? Joo, se vielä. Ei, enemmän muuta. On jännä. Onko se, millä se palkkautuu, niin se harjoittaa, mitä tatsee? Onko se onko se ollut siellä penkillä? Onko se ikinä tapahtunut niin, että on ollut mitään pahoinvointia? Oletko käynyt kiva. No niin, ei tässä kannattaa. Mitä se kuttuu? Sauna! Tulee. Just tänne. Ei oo kato semmoista vaihtoehtoa, että hengataan mamin kanssa. Tää on tommonen, että passiivista vastarinta. Tulehan tänne. Ehkä, tulehan tänne. Tai minä tykkään ihan Otetaanpa, nyt sä menit kyllä ohi. Aha. Mitäs meillä on? No niin, ajapas se koiras sieltä. Mennään tonne vähän keskemmälle, se tuli valikoima. Kato. Vastustaa ja vettää, niin anna se voittaa ja se on maailman hienoin. Hyvä. Yes. Ei muuta kuin lisää. Väkkipeliin. Se vähän jo osoitti meitä nyt suunnitusta, että missä on oikein hyvä palo. Se on kanssa. Kävikö täällä on se reluja? Joo. Katso valittamasta sieltä sopiva. Mistä se tykkää? Sitten kaikki peli. Olisiko patukka hyvä vai se solmujuttu vai? No niin, joo, siellä on. Kyllä minä löysin. Vetää vähän känneen etille kohdallisesti. Se voi vähän karkasi.
hurja. No niin, nyt se Ilki ja täti saat itse olla ja ottaa sen pois ja heittää sen tonne. No niin lähdetään katsomaan nuo meidän eri leikit. Anna vaan. Voin vertaan myös. Näyttää, että se on nyt huijattu ja siitä voi esitellä sille sitä takia hän kauheana älä heittää hyvää ja siitä sitä pystyy mennä nyt maailman ehkä laittaminen hoitaa. Hyvä. Noin, se on huijattu. Hyvin. Voit tulla tänne toiselle puolelle ja sieltä käydä vielä vähän. No siinä on. Hyvä. Sitten käyt tuolta kaatopaikkajästeestä postisselta ottaa valttia. Käyt siellä kääntymässä ja sitten tästä minun ja kelko. Käyt siellä vaan lähdetään ja nyt sitten koira kun tulet takaisinpäin, niin koira saa valita reitin, niin itse annat ihan pitkän talun sieltä takaisinpäin. Tosta kuule itse meet ihan vierestä kelekka ja varot, että jos se haluaa väistää toiselta puolelta, niin et sillä narulla kaaja sitä. Kävelet vaan reippaasti.